Onks täällä joku salaluukku vai? Mitä löysitkö salaluukku? En mä tiedä. Mä moppasin tästä ja... Joo, ei. Oli, elikkä hei, sä oot täällä. Elikkä tosiaan joulupukki on se seonnut ja meidän pitäisi siivota se. Eli tää Steam-versio toimii, hyvä homma. Yritä olla törmäämättä sitten tollaseen vesiämpäriin. Joo, mä tiedän. Oliko se kovinkin perin? No, joo. Joo, näin voi käydä. Päättävästi. Saanko mä täällä mitään aikaiseksi vai sotkeeks mä vaan? Oi herra jestas. Kyllä se siitä. Joo. Sun lisää vettä. Mihin näitä tyhjiä laitetaan? Täytetäänkö näitä välillä vai? Mun mielestä se ehkä pitäisi pystyä myöskin täyttämään. Mä en ole ihan varma tosta. Tää on niinku ensimmäinen kerta taas niinku aikoihin. Hei, eikä. Mitä kävi? Tää pitää oikeesti mopata sit silleen niinku järjestyksessä, koska mä jätän myöskin tällaisia jalanjälkiä tän. Joo. Ai, ei. Tää ei olekaan niin helppo peli. Tää on vähän niinku oikeesti. Mhm. Eli aloitetaan nurkasta ja... Jep. Yes. Kaveri tuo vettä, jos tarvii. Okei, mä voisin kerätä nää veitset tuolta vielä. Oliks meillä toista roskista? Niitä saat kyllä täältä painamalla. Niin, mut sieltä tulee sit niitä osia. Joskus joo. Eee. Thank you. Teurastettuja tonttuja, niin... Joo. Mites mitä näille dynamiiteille nyt sit piti tehdä? Niille ei varmaan tarvitse tehdä yhtään mitään, jos ei ne ole likasia. Okei. Okay. Eihän me näitä varmaan lelujakaan täällä loppujen lopuksi niinku... tuhota. Okei. Okay. No, mä heitän nyt yhden dynamiitin, kun mä kehoan nää, mitä sitä tapahtuu. Se on nyt täällä roskiksen sisällä. Menen turvallisen kauas. Ouch! Siitä tulee sotkua. Joo. Vähän savua. Ei nää veitset taida palaa. No, ne on metallia, että... No, mutta mä jotenkin toivoin, että olisi vaan tommonen peli magic-juttu, joka niinku vaan kyllä se aika tuhoaa paljon... kaiken. Kyllä se melkein taitaakin tuhota. Jep. Täällä ei ollutkaan vielä valmista. Täällä oli vielä yksi, joka oli hyvin lahjan näköinen, mutta tonttu. Okei, okay, siis lahjan näköinen tonttu. No, se oli niin pieni. Mä heitän tän sinne alas. Okei. Niin jo toi. Pitiks noit vihreitä juttuja kerätä? Onks noi sytkäreitä vai mitä? Ne on niinku nimittäkejä, mitä näitä tipahtaa näitä tontuilta. Ja mä en oo ihan varma oikeesti, mikä niitten pelillinen funktio, vai onko niillä mitään funktio? Catchy little arm. No, hän on melko kuollut. Apua, mutta täytyy vaihtaa tää vesi. Mihin tää edes laitetaan?
Vesi. Niin, tää likainen vesi. Onko tää jotenkin toiselta puolelta? Se voisi ehkä toiselta puolelta olla. Tai jotain. Kokeillaan. No, se ainakin kaatui lahjakkaasti. Oho! Onko täällä joku salaluukku vai? Mitä löysitkö salaluukku? En mä tiedä. Mä moppasin tästä ja... Joo, ei. Kumpa mä en olisi löytänyt tätä. Se olisi silti meidän pisteissä vaikuttanut. No niin, nyt me täytyy siivota pois. Se on yrittänyt tota piilotella rikostaa. Miksi mä tulin tänne ylös? Ei, nyt tää kaatu. Sori. Terve, tohtori. Tervehdys. Tervehdys. Tuu auttaa meitä, me ollaan pulassa. Tässä on nyt ongelma, sä oot jotenkin onnistunut tunkemaan tuon tontun pään läpi tosta roskakorista. Niin. Eikö se mahdu enää sinne takkaan? Katsotaan. Täällä ois nyt. Mites tuolle veriselle vedelle piti tehdä? Oliko meillä paikka? Mä yritin tunkea takaisin siihen koneeseen sitä, mutta mä en oo varma menikö se sinne. Mä poltan sen. Me tarvittais vähän isompia roskiksi. Joo. Näinhän se on yleensä. Pitääks nää tyhjät pullotkin hävittää? No siis lähtökohtaisesti roskat ilmeisesti pitäis hävittää, mutta... Joo. Eli ainakin nää rikkinäiset. Niin. Mut se on taas meidän pomo saattaa ajatella asiasta ihan eri tavalla kuin me. Mä otan uuden roskiksen ja tuun avuksi. Täältä saa myös viedä roskiksia. Mä tuon tyhjän tänne ja otan ruumiit. Ja noi sarvet ei mun mielestä mahdu. Joo, mä en tiedä onks ne roskia. Mä luulen, että ne on roskia. Ne on sen verran ällättäviä. Joo. Siis niissä on vähän tollai vielä kuitenkin. No, ne ei oo niinku sellaset tiputetut sarvet, sanotaan näin. Poroa jäljellä. Tää tonttu on taistellut täällä vastaan niinku tolla nerppyssillä urheesti. Okei. Tervetuloa työhön. Täällä riittää homma. Siivoja te. Joo, sulla on... Elikkä... Meillä on täällä siivousurakka menossa tällä hetkellä. Näinkö mä eri värisenä? Mä vaihdoin meinaa mun vaatteiden väriä. Joo, onks mulla semmoset siniset? Joo, sinivihreät. Mulle näyttää yes. Vihreältä, mutta... Joo, no siis tää valaistus varmaan. Mullakin on vähän erilainen. Joo. Joo, eli... Heillä on eri väriset kyllä. Vasemmalla napilla. Elikkä Timo, meillä olisi täällä luuttuomista menossa. Tässä vesipisteeltä saat käyttämällä tätä näin niin kuin sinistä pömpeliä, niin saat vettä, josta voi sitten niinku... Vesipisteellä. Joo, se on se sininen. Sininen? Tämä näin tässä. Okei. Musiikeista tulee mieleen vanhat tos joulupelit. Joo. Ja musiikkia saa vaihtaa, siinä on semmonen radio. Joo, se lensi tänne näin. Ota kädet ja tilaa siitä uusi. No se. Sä oot vaikka, voit vaikka ottaa sen niinku numeronan päivistöstä kans vaihtaa, niin. Mä taisin jotenkin rikkoa pullon kävelemällä siitä tai jotain. Tai paljon jossain mahdollista. Täällä nyt on lasinsiruja tuli. Okei, kuka pisti dynamiitin takkaa?
se tuli vesikoneesta. Dynamiitti. Oh, niin jos on palava dynamiitti, saattaa olla myöskin vesikoneesta. Okei. Okay. Joo, tää on vähän vaarallisempi työpaikka. Ei ole ainoa siivoja, mikä on kuollut. Nyt sitten. Ups, se oli mun vika. Hupsista. Hupsista keikkaa. Nyt täällä on siivoajan raatoja, mitä pitää polttaa myöskin. Ootte sitten ihan kunnossa? Me respattiin, mutta niin nämä kaksi muuta siivoja ei ole. Joo. Sieltä saattaa tulla kaikkea jännää myöskin tuota laitteesta, jos me ylikäytetään sitä. Oiku kiva. Mutta täälläkö on jotain dynamiitteja, mitä voi laittaa takkaan? Joo. Mut täällä laita. No hei. Tässä on hirveän hyvät mahdollisuudet tehdä lisää sotkua. Jep. Ja kannattaa ottaa huomioon, että itsekin tässä kävellessä niin jättää semmosia kivoja verisiä jalanjälkiä. Joo. Joo. Sanoisitko sä, Rami, että on semmonen opettavainen peli? Tää on yllättävän opettavainen peli, siis koska tässä sun täytyy käyttää samoja tekniikoita kuin oikeesti. Joo. Haluaks joku tulla kohta oppaan mun kanssa tätä tallia? Timppaa varmaan voi tulla auttamaan. Joo, ehkä. No tää ehkä lievästi silleen sanottuna makaberi ja huumoria. Mhm. Lievästi. Onko rajoilla, Sini? Mun täytyy vaan niinku keskittyä silleen puoliteholla. Dodi, mä menen nyt moppaamaan. Mä ajattelin tämän videon pistää ulos sitten jouluna. Aiku kiva. Joo, tästä pääsee kyllä sellaiseen kivaan lempeään joulufiilikseen nopeasti. Joo. Joulusiivous. Jaa, kyllä. Ruumiiden poltto tekee joulun. Mistäs? Oho. Ei, mä... Missä se on se talli? Se on tosta isosta reiästä eteenpäin. Niin Sini, kun mulle sanotaan, että opetuspeli, niin tää on se, mitä mä näen, kun mä suljen silmät. Joo. Onks tohon jotain oikeaa tapaa kastaa mutta... On. Varovasti yksi, niinku yhdellä kädellä, ja älä käytä sitä hiiren toista nappia tai sen kaataa. Kädellä. Vasen nappi. Niin yksi napautus vain. Yksi napautus. Okay. Tähtäät sen mopin siihen ja kerran painat. Niin mä yritin, mutta se vaan törkkii sitä. Joo, sen pitääkin törkkiä. Sun pitää vaan tähdätä siihen, niin kuin siihen veteen. Silleen varovasti. Okei. Okay. Tuolla seinällä kyllä on. Joo, katosta olevat veritahdat pitää poistaa myöskin. Ja me löydettiin tuolla, oli ylhäällä niin kuin kasapiilotettuja tonttuja. Et niin kuin, teillä on se snifferi tavaroissa, mikä haistelee ruumiin jälkiä. Niin. Joo. No se tällä hetkellä piippaa sen verran paljon, että mä en sitä vielä käyttänyt. Joo, se on sitten kun etsitään. Ehkä se on sitten loppu. Joo. Sitä ei ole niitä viimeisiä. Loppusiivouksen aika. Loppusiivouksen aika, joo. Siivousryhmä kaasupojat. Tai jotain. Kaasusiivous. Kaasupojat. Henkilöt. Kaasuhenkilöt. Tai kaasusiivoijat. Niin. Kaasutiimi. Joo. Siivouskaasu. Joo. Siivoamme kaasussa. Vähän niinku Kitchen Grannin. Suunnilleen näin. Tässä on kyllä tosi paljon tämmöstä vanhan pelin tuntua. Tää on ilmeisesti aika vanha. Niin, mutta...
kuitenkin Unreal Engine 3:lla tehty, että ei nyt niin vanha. No kyllähän 3 on ollut tosi pitkään olemassa. No joo, mutta et vähän semmoista samanlaista kuin tossa peleissä. Aika lailla joo. Me ollaan jostain syystä päädytty pelaamaan niinku kaasuryhmässä niin tosi vanhoja pelejä. Varmaan, että kaikkien koneet pärjää. Joo, se on ollut se syy. Mutta onhan näitä ihan hauska pelata. Tätäkin on hauska pelata. No joo, ja nyt kun alkaa tulla puhdasta, niin nyt alkaa helpottaa kyllä. Mut siis, tässähän on kyllä se, että yksin tää ei ois läheskään niin hauska. Joo, ei oo. No voi paus. Joitain juttuja vaan pitää tehdä niin tällai tiiminä. Joku kaatoi itse veriset vetensä juuri lattialle. Joo, no, vauhti korjaa virheet. Meinaan muistani siivouksesta, että about tällaisia keissejä tapahtuu aika usein kuitenkin. Niin, että joku on tappanut paljon tonttuja. Joo, tai Coca-Cola-lasti kaatuu tai jotain muuta, mutta siis on muistellut tuossa noin, että aina niin kuin joka firmasta löytyy se yksi siivoja, joka on oikeasti joutunut kuolleen mädäntyneen ihmisen luuttuomaan pois niin kuin lattialta. Okei. Okay. Et niin kuin, kun tulee kaveriksi, niin kyllä ne kertoo sitten, että... Joo, kyllä mäkin muistan kuulleeni tommosesta siivoamisesta, kun... Olin siivousfirmassa töissä. Ai sä oot kans tehnyt tätä näin? Ei, joo, aika vähän kyllä. Tää on kyllä kauhean kiva, kun tässä niinku tulee tälläin valmista, että voi vaan katsoa... Oho, no toi pikku veri tää nyt tossa vähän häiritsee tätä joulutunnelmaa, mut niinku... Joo. Voi silleen nähdä kätteensä työnjäljen. Että toisin kuin omassa elämässä, niin tulee siistiä. niin sitä just, että kyllä tämä niin alkaa näyttää paremmalta kuin meidän kämppä. No niin. Mut olisikin näin helppoa siivoaminen tökkiä vaan vähän tuollain tök. Joo, se on kyllä sillä, että... Ja takkaa vaan kaikki, mitä ei haluta. Siinä oli joku tämmönen, oho, täällä on kyllä melkoinen... Tuosta täytyisi päästä eroon tästä kasasta. Siellä on vielä vettä noissa. Tässä on vielä vähän vettä, mutta... Mistä nämä vedet, ämpärit, jos on vettä, niin ensimmäisenä... Ah, hetki, tässä on vielä... Blood. Niin, tietääkö Timpaton Shadow Warriori? Minkä niistä? No, ylipäätään sen Shadow Warrior-pelit. Täällä katossa siis, joo, kyllä. Tiedän ne vanhat Commodore-pelit ja sitten sen... Vähän uudemman, joo. Uudenkinellä tehdyn ja sitten siitäkin on tehty remake. Joo, ja siitä on tehty myös Visceral Cleanup Detail-versio, eli missä me mennään ja käydään siivoamassa Ninian jäljet. Okei. Okay. Mä otan näitä, mihin pitää kiivetä. Joo. Sä yrität sinne. Ai niin, muuten onko joku katto? Ai, siellä on veritahra katossa muuten. Joo, mä otin jo muutaman niistä, mutta täytyy vaan laittaa tähän toi tuoli. Ai, sä hyppäät vaan ja... Joo, mutta tarvii vaan niinku... Joo. Tarvii päästä ensin pöydälle. Mä aina vihasin yläpölyjen tekemistä, koska siihen ei ollut mitään semmoista oikeasti hyvää tapaa. No, tälläin hyppimällä pöydillä. Just näin. No, mitenhän me noin katossa ollaan hoidetaan? Mites katosta mä oon just ottanutkin näitä. Joo. Siihen pitää varmaan vaan hypätä toi jutun päälle. Niin, tuo on oikein ylhäällä. Aivan, että tästä tulee tämmönen jump puzzle juttu. Täällähän oli näitä lautoja tän paikan vieressä, missä oli se ruumiita kätketty. Mä otan vauhtia. Näin.
oletteko muuten kommunistisia siivoojia vai tämmösiä näin niinku liberaaleja siivoojia? Eli saako teidän vettä käyttää? Saa käyttää. Siivojat saattaa olla hyvinkin possessiivisia niiden ämpärin sisällöstä. Ah, no tässä pelissä se ei haittaa. Ei siihen voi tökätä muutenkaan kuin joku 3 kertaa. Niin. Joo, ja siis mulle on ainakin joku kiikuttanut varmaan Ramin niin monta vettä jo, että kyllä mä pidän niitä ihan yhteisenä omaisuutena. Mut miten tonne ylös nyt sitten oikeastaan? Pitäis päästä ton palkin päälle. No siis mä tein sillä, että mä hyppäsin tuolta yläkerrasta. Siinä on semmonen ramppi nyt tehty. Niin, mut kun toi on tuolla, itse kun tässä ei voi pointata, mut siis ton takan yläpuolella esim. Niin tonne kauas. Joo, se on ihan totta. Mutta jos slasomatikin päältä hyppäisi. Joo. Ei ihan riitä. Hei, mä sain se. Okei, miten sä sait sen? No, samaa tavalla kuin sä yritit, mutta mulla vaan oli parempi säkä. Tossa on vielä toisella puolella valitettavasti. Samalla tavalla, mutta paremmin. Niin, samalla tavalla kuin... mä yritin olla vaativaton. Sulla on kovan tason pätevyys tähän näin perheenäitiin. Joo, niin. No niin, pääsin käyttämään mun skille. Niin, viimeinkin. Hetkinen, miksi mä teleporttisin tänne? Tuliko tähän joku resetti? Oh well. Mä vaan täältä ylhäältä teleporttisin tuohon alas yhtäkkiä. Okei, mä otan snipperin päälle ja lähden kattelemaan. Onneksi me ei ainakaan enää jätetä niitä verisiä jalanjälkiä. Ei ainakaan ihan hirveesti. Ihan vähän. Täällähän on jopa ihan... täällä on vielä jälkeä. On se pienentynyt nyt selkeästi, mutta edelleenkin niinku... Tai sitten se on, että se on toi uuni, missä, niin. Mihin me vaan poltettiin kaikki mahdolliset. Niin, niin tai sitten se on siellä katossa oleva se täplä. No, mä sain sen täplän pois. Ai niin, toi... Tuolla on vielä yksi. Niin. Toi on se vaikea täplä. Okei. Se vaikea täplä. Pystyttekö te hyppäämään mun pään päälle? Jos saatat tuolin. Ei tässä niin... pääse. Jos saatat tuolin. Niin... Ei, tuu tähän. Joo. Ei, tää vaan heittää johonkin. Luultavasti ei pysty. Mut jos pystyis käyttää jotain semmoista superhyppyä, mutta... Pitäisikö näistä tehdä semmonen pyramiidi? Niin. Se on ihan mahdollista kans. Voiks tälle tehdä jotain tälle... avatulle. tästä tuli siis toi saavutus. Tai siis osittain saavutusta. Siis että 2/10. Siis tästä voi tehdä ilmeisesti aika korkeita torneja. Mä luulen, että tää on se, miten tää pitää tehdä. Okei, mitä? Voi ei. Mä löysin vielä yhden palasen. Missä se oli? No, tulkaa kattoo. Tää on aika järkyttävä. Ylös vai alas vai minne? Lähelle tätä... tallia. Mä mietinkin, että siellä on... Tässä. Mun yläpuolella. Mut voitte kokeilla tästä, että tästä ei ihan hirveesti piippaa tää tota, laite. Kyllä tää vähän se ilmoitti, mutta ei mitenkään punaisella. Noin, ja nyt tuli siivottava. Okei. Okay. Kuka haluaa kantaa ton? Mä voin mopata. Ja mopakkaatte siitä. Joo, just tota... Pientän tontun puolikkaan. Joo, mä katon tuleeko sut jalanjälki. Ja
Ja tää menee huomattavasti mukavammin monipelissä. Kavereitten kanssa. Joo. Joo, moni asia on kyllä hauskempaa yhdessä. Joo, tästä tulee oikeesti semmonen siivousfiilis, kun jos tätä pelaa yksin. Noniin, tän jälkeen tehdään silleen, että mennään vuorotellen kaikkien kämppiin ja siivotaan edes. Nää penkitkin varmaan kannattaa pestää. Mikäs se oli? Nyt täällä syntyi tulipalo. Voi ei. Tulee lisää tahroja, mitä pitää. Mitä nää pistit sen? Ehkä siellä oli jäljellä vielä jotain alkoholia. Joo. Okay. Mä luulin laittaneeni tyhjille pulle. Niinpä. Mitä sinne nyt pistettiin? Olisiko se toimittain dynamiitti? Mitä nyt tapahtuu? Mut räjäytettiin. Joo, mä huomaan, että te ootte vähän palasina tässä, mutta Mä en oo palasina. Okei, okay, no yksi palanen. Joo. Joo, mä aloin kuuntelemaan, että hetkinen, että kuulostaa niinku siellä on dynamiitti. Sitä voi myöskin sanoa siinä tilanteessa. No mä olin just sanomassa. Mä olin just kysymässä, eikö toi kuulosta siltä dynamiitilta? No tää tulee lisää sotkua. Joo, sitä joskus tulee. Eli tämä ei ole aivan ilman uhkia tämä peli. No vähän vaarallisia ne siivouspaikat, jotkut semmoset. Tätä? Niin, että jos me leimattu itseemme sisälle. Niin, miettikää, me ei saada palkkaa tästä. Punch out. Has your janitorial work here met the requirements of the company as well as your own high personal standards? Make your choice next. That's on 4 valintaa. I wish I could do more my company. Give me some paperwork to fill out the extra marks. I'm proud of my performance and certain it will meet with approval. I don't care. I'm done here and the union got my back. No, I'm not done yet. I was just checking the machine. Joo, täällä on aika siistiä. Joo, mä olen ainakin ylpeä kuolleista tovereistani. Joo, tässä uhrattiin monta henkeä. Kyllä. Status. Demoted. Mitä? Tossa. 94%. Niin. Kato, 100% pitää olla. Miksi tuli demoted? Mikä ei ole 100%. Ja miten oli mukaan 6% jäljellä? Missä? Jossain. Olisiko pitänyt hävittää ne paperit tai jotain? Ehkä.